The Graveyard Experience, sellaista peliä lähden tänään pelaa, osuu hyvin tähän juhannuksen kohtaan. Tuli nyt mieleen tällainen kauhupeli, eli tää lukee tällainen näin, että sen jälkeen kun tapahtui onnettomuus Sad Burgerissa, päätit vaihtaa työtä uuteen hiljaisempaan työhön hautausmaalla. Pian kuitenkin sais huomata, että se ei ollutkaan sitä mitä ajattelit. Okei. No niin, täällä ollaan, eli hypätään tästä näin. Katsotaan. Okei, porukka lähti tästä näin, mä jäin yksi, ei se mitään. Elikkä current objective, pick up trash in the building. Okei, eli mun pitää kerätä roskat. Nyt lähti työvuoro. Mikä tätä kirkkoväkeä vaivaa, ne on heitellyt tänne paperitolloja. Okei, mä kerään nää. Täällä on erittäin kamala tunnelma. Herää kysymys, minkä takia mä teen muuten duunia yöllä? Täällä on kukka kietetty, okei, mä otan tän. Okei, tää on jätetty. Täällä on banaaninkuoretkin. Tää on jätetty hyvää kuntoa tää kirkko. Vitsi, mä olin näkevinä niin, että tässä kulmassa on joku, mut se olikin toi tanko tai toi reuna. Ah, täällä on pullokin. Täällä on ollut kyllä sellainen party time nyt. Okei, onks vielä... Okei, tuolla on vielä yksi, mut onks täällä? Okei, täällä ei oo mitään. Otetaan toi. Eli onks tää vika nytte? Okei. Okay. Answer the phone. Missä se puhelin soi? Keräsinkö mä nyt nämä kaikki roskat? Okei, okay, eli tässä pelissä on siis useita eri loppuja. Ja mä ajattelin, että mä yritän nyt yhden niistä saada. Katsotaan, jos mä pääsen loppuun saakka. Apua. Tännekö mä tulin nyt sen Sad Burgerin jälkeen? Mä halusin rauhaa. Ei, okei, okay, se puhelin täytyy olla tuo sisällä. Mennään takas sisään. Right. Katsotaan onko se täällä? Täällä! Okei. Okay. Vastataan. Toimiks sun jääkaappi vielä? Pila puheluit tähän aikaan. Käy hakee tollanen lapio. Okei. Okay. Okei, okay, mun siis pitää nyt hakea lapio täältä ilmeisesti. Tässä on ainakin tommonen kuva tossa ylhäällä, että hei, täällä on jotain pattereet. Durastelit löyty. Hei, täällä on... Okei, otetaan toi. Ilmeisesti mun pitää aina mennä sinne, missä näkyy tollanen täskilista tai tollanen. Okei, dig graves at market location. Mene kaivamaan hautoja merkitystä paikasta. Saan mä kysyä, mitä varten mä teen tätä tähän aikaan yöstä. Mulla on ilmeisesti rästissä nämä hommat, niin mun on pakko käydä kaivaa hautoja yöllä. Onks ne nää nyt sitten? On varmaan. Okei, okay, dig. Aletaan kaivaa. Eli kolmelle tarvii paikat. Ja minkähän takia täältä kuuluu tällaisia todella omituisia ääniä täältä taustalta. Okei, okay, katsotaan. Pohja lähestyy. Okei. Okay. Mä olisin voinut kuvitella, että täältä tulee jotain esiin, mutta ehkä mä vaan kaivan jollekulle näitä. Okei, seuraava. Okei, tää on nyt viimeinen. Tokaskaan ei ollut mitään. Nää on siis tyhjiä näköjä. Vai onko? Joo. Okei, seuraava täski. Käy hakee moppi, me siivoon vessa. Paljon hommaa näköjään yhdelle yölle. Mulla on täällä tää fikkari, otetaan tää. Eli nyt mun pitää lähteä, että missäköhän on bathroom? Varmaan tossa rakennuksessa todennäköisesti tietysti, mutta... Tää on hyvin yksinäistä hommaa. Okei, okay, bathroom. Okei, okay, tää on toimisto. Täällä ilmeisesti... Täällä oli tosiaan secret badgeja, mutta... Katsotaan niitä vähän myöhemmin. Okei, okay, tää on se. Täällä on näköjään vettä. Milläs nää nyt? Eli get a mop. Mistäs mä saan mopin? Aa. Joo, ei näitä voi... Eiku tuolla on kulmassa jotain. Tää. Okei. Okay. Ei muuta kuin hihat heiluma. Kuka sen teki? Mä toivon, että tää on vettä eikä jotain muuta. On tää sinistä. Okei, okay, homma hoidettu. Place flowers at market location. Oh!
Jeesus. Mä taidan nähdä asioita. Okei. Siinä ilmestyy joku... Vitsi, mä pelästyin. Okei, mennään tänne. Täällä on paikka, mihin laittaa kukkasia. Se on nyt tärkeä laittaa ne tähän aikaan päivästä. Place flowers. Okei, toho. Mikä tuolla ovel nyt kävi? Mä en oo yksin täällä. Olisi ehkä pitänyt muiden pelaajien kanssa tehdä tää. Okei. Tää ei riitä. Okei, pitää laittaa enemmän kukkia vai? Mihin? Tähän. Okei, tää. Selvä. Ne on siinä sitten. Tuli tästä vaan mieleen tästä pelistä, kun tää on tällainen kauhupeli, niin Robloxiin tuli just äskettäin todella mielenkiintoinen uusi päivitys, eli ilmeisesti tänne ollaan lisäämässä nyt nämä 17 plus pelit. Eli siis 17-vuotiaasta ylöspäin tarkoitettuja pelejä. Niissä on sitten vähän sisältö totta kai vähän voimakkaampaa. Okei, nyt mä vastaan puhelimeen. Hyvää iltaa. Minun nimeni on Agentti Adams. Me olemme saaneet jotain reportteja omituisesta toiminnasta. Hautausmaalla. Me tulemme sinne ja... Mitä tuo voi tarkoittaa? Nyt mun meni vähän ohi toi teksti. Okei, täällä on jotain omituista toimintaa. Vastataan uudestaan sitten. Minulla ei ole paljon aikaa. Mitä teetkään, niin älä mene heidän kanssa. Vai? Power outage. Nyt lähti powerit. Okei, eli turn the power back on. Okei, mun pitää mennä laittaa nyt powerit. Oliks... Ei siinä ollut mitään. Poverit takas. Eli mun pitää mennä tonne. Okei, talon taakse. Niin tosiaan joo. Siis tulee tällaiset vähän vanhemmille tarkoitetut pelit Robloxiin. Ja niissä pitää ikä käydä varmentamassa, että sä voit pelaa niitä. Okei, nyt on laitettu tää. What is that noise? Tutki omituista ääntä. Mistä se tulee? En mä tiedä, mihin mun pitää mennä. Joo. Okei. Täällä. Hei, vitsi, mikä alieni! Apua! Mihin mun... Meniks? Mikä se... Endin kakkonen! Siinäkö se oli? Missä minä olen? Se oli nopea. En voi liikkua. Okei. Okay. Apua. Ufot vei mut. Suoraan avaruuteen. Endin kakkonen. Sinut raportoitiin kadonneeksi, eikä sinua koskaan löydetty. Tosi kiva. Okei, se oli siis Endin kakkonen, mutta nyt mä ajattelin lähteä kattoo, jos mä löydän niitä secrettejä, mitä tässä mapissa on. Eli mennään uudelleen siihen peliin ja katsotaan, löydäks mä yhtäkään niistä. Okei, eli nytten mä oon etsimässä täällä näitä bad game. Mä en tiedä itse yhtään, että mitä mä oon tässä etsimässä. Mut mä en tee nyt tota tehtävää, mikä tuo ylhäällä. Hei, mikä tässä on? Dig! Okei, nyt täällä on joku. Täällä on pakko olla joku. Mä en äsken tätä huomannut. Eli kaivetaan tää. Mulla ei edes lapio, tää voi kaivaa. Tän täytyy olla sit joku sellainen... Joku sellainen... Badge. Okei, vielä lisää. Sieltä löytyy. Secret 2. Täällä on joku. Joku tyyppi. Tää lippis päässä vielä. Okei, eli se oli Secret 2. Näitä on 4 yhteensä näitä secrettejä tässä pelissä ja mä yritän nyt etsiä näitä. Eli mä en käynyt keräilemään noita roskia. Mikä tää on? Onks täällä joku pianoismalli? Onks tää pianoismalli tästä hautausmaasta vai jostain muusta? Ja kun tää on joku, tuo näyttää kaatopaikalta. Rip, joku farm, okei. Okay. Rip farm empire. Okei. Okay. Täällä oli tällainen.
Tää ilmeisesti on mikään bad geuks tai joku egg. Okei, mä jatkan etsintöä ja mä käyn läpi nyt tätä koko hautausmaata, kun mä en tiedä yhtään mitä mä oon etsimässä. Hei, täällä on toinen. Mä en kattonut näitä etukäteen ollenkaan mistään. Nyt mä etin näitä itse tässä. Onks tää nyt sitten toka? Katsotaan, löytyy. Oh no! Oli! Secret 1! Tää on ihan tuore. Voi kauheeta. Järkyttävää. Tää ei ollut missään boksissa. Tää oli ihan tälleen niinku paljaltaa täällä. Poikaparkat. Okei, mennään etsiin lisää. Kaksi löytynyt. Mä toivon, että tästä kuvaruudusta näkyy jotakin. Tää on niin pilkko pimeä tai kaikki, että... Mitä tota... Tää on... Hei, täällä on vettä! Tää on joku... Tää on joku nyt... Hyi kauhea. Hei, täällä on joku... Täällä on joku hole. Hyi kamala. Tänne voi sukeltaa. Okei, täällä on nyt jotakin, mitä pitää mennä kattoo. Okei, tää toi johonkin luola. Noni, sieltä tuli Secret 3. Näyttää mehiläispesältä. Tää ampiaispesältä. Eli onks tää nyt... Tää on niiden ufojen tekosi. Niiden avaruusolioiden. Okei. Eli täältä löytyy tällainen. Mitäkään mä pääsen pois? Täältä pitää varmaan lähteä vasemmaa kautta ilmeisesti. Ei muuta kuin sinne. Alright, siinä oli badgeja. Tosiaankin Secret Bad Gay 3 kappaletta. Ja mä yritin itse asiassa sitä Secret 4 saada. Se on tosi vaikea saada. Nimittäin siinä pitää tehdä sellainen glitchi tonne aidan yli. Mä kävin kattoo, mä poistuin tästä pelistä ja kävin kattoo miten sen sais. Ja siitä löytyi tutoriaali kyllä netistä YouTubesta, mutta se oli tosi paha. Mä yritin tehdä sitä, mutta siinä pitää varmaan tryharda aika kauan täällä aidan kohdalla. Elikkä täältä löytyy siis Secret 4, mä en nyt sitä siis saanut. Mutta kun pääset tän aidan toiselle puolelle hyppimällä, tekemällä semmosen glitchin, eli sun pitää hyppiä tonne noin, niin täältä löytyy tän pusikon takaa jostain tuolta, niin kultainen WC-pönttö. Niin se on se secretti, tää Secret 4. Että jos haluaa käydä yrittämässä, niin siinä pitää paljon hyppiä tän aidan yli. Siinä lentää tosi korkealle, kun hyppii tässä näin tässä pelin aikana, mutta mä en päässyt sinne toiselle puolelle. Jostain syystä ei vaan onnistunut, pitkään yritin. Mutta tossa on tosiaan vielä pari muutakin loppuu tähän peliin saatavissa ja ne jää nyt tällä erää salaisuudeksi. Eli me saatiin nyt tää Endi 2 täällä videolla. Mä alan lopettelee tähän näin ja lähden tästä juhannuksen viettoon. Ei muuta kuin oikein ihanaa juhannusta kaikille ja mä jään tänne vielä hengailemaan. Tää oli niin kiva paikka ilmeisesti, että ei pysty poistumaan. Täältä voi yrittää kokeilla tätä hyppyä tosiaan pelin aikana sitten. Nyt mä oon ihan tässä alussa, niin mä en pysty sitä tietenkään tekemään. Mutta nyt ei muuta kuin kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja toivottavasti sä viihdyit tässä mukana eikä pelottanut liikaa. Ei muuta kuin tosi hyvää juhannusta ja jos sä tykkäsit tästä videosta, jätä ihmeessä tykkäystä ja tilaa kanavaa. Moikka!